Tervehdys ja terveisiä täältä Espanjasta sinne eduskuntaan vaelluskaladelegaatioon. Valitettavasti mä en päässyt osallistumaan, sillä täältä oli yksinkertaisesti liian hankalat kulkuyhteydet lentää Suomeen tätä tapahtumaa varten, joten lähetän terveiseni videoviestillä. Kemijoki. Kemijoki oli patoamisensa aikaan todennäköisesti Euroopan paras lohijoki, joka myöskin tekee siitä, tai teki siitä koko maailman parhaan lohijoen, kun puhutaan Atlantin puoleisesta pallonpuoliskosta. Mä olin taannoin yhden merkittävän kokoisen suomalaisen metsäyhtiön toimistolla, ja sen yhtiön toimitusjohtaja sanoi mulle kiinnostuneena seuranneensa tätä keskustelua Kemijoki Oy:n ja kalateiden rakentamisen ympärillä. Se sanoi mulle, että kun valtion omisteinen yhtiö ilmoittaa, että he eivät halua rakentaa viranomaisten velvoitteiden mukaisia kalateitä, he eivät halua toimia niin kuin hallitusohjelma määrittää. Hallitusohjelmassa on selvät kirjaukset vaelluskalojen vaellusyhteyksien parantamisesta. Niin kun valtio-omisteinen yhtiö ilmoittaa, että he eivät toimi niin kuin viranomaiset ja hallitus haluaisi, niin minkälaista esimerkkiä se osoittaa ympäristövastuun, yhteiskuntavastuun, yritysvastuun kantamisessa? Ja kun valtio-omisteinen yhtiö näyttää tämänkaltaista esimerkkiä, niin kuinka koskaan voitaisi ajatella, että yksityisomisteiset yhtiöt kantaisivat yhteiskuntavastuutaan yhtään sen paremmin kuin laki tai pakko vaatii? Tämä esimerkki, jota valtioyhtiö näyttää, on melko hämmästyttävä ajatus ja asia. Kemijokihan perustelee tätä haluttomuuttaan rakentaa luonnonmukaisia ohitusuomia ja haluttomuuttaan suostua viranomaisten velvoitteiden muutoksiin kannattavuudella. Tai sillä, että se vaikuttaisi heidän kannattavuuteen. No, me kaikki tiedämme, että vesivoima on tällä hetkellä kannattavampaa kuin koskaan aikaisemmin. Ja se tulee sitä valitettavasti olemaan vielä jonkun aikaa. Jukka Jormola on tehnyt valmiit suunnitelmat Kemijoen jokaisen voimalaitokseen rakennettavista luonnonmukaisista ohitusuomista. Eli ne suunnitelmat on olemassa ja niiden hinta karkeasti myös tiedetään. Eikä se ole mikään kovinkaan poikkeuksellisen suuri. Tämä hintalappu aiheutetun haitan sovittelemiselle on siis vähintäänkin kohtuullinen. Monen mielestä varmaan voisi sanoa pieneksikin. Ja nykyisen kannattavuuden vinkkelistä katsottuna, niin se on luonnollisesti vielä pienempi. Viimeksi, kun olimme eduskunnassa puhumassa asiasta Karvalakki-lähetystön kanssa, niin omistajaohjausministerin viesti tuntui minun mielestäni olevan se, että valtio ei voi puuttua omistamansa yhtiön toimintaan, tai ei halua puuttua toimintaan. Mutta onko todella näin? Voiko valtio todella sallia omistamansa yhtiön käyttäytyä näin mielivaltaisesti ja törkeästi? Tämä on mun mielestä semmoinen kysymys, jota siellä tänään kannattaa pohtia. Tuolla ulkomailla, kun puhuu kala- ja virtavesiasioissa vaikuttavien asiantuntijoiden ja aktiivien kanssa, niin todella vasta ymmärtää, minkälainen takapajula ja peränpitäjä näissä asioissa Suomi onkaan. Siis Suomi, joka voisi olla edelläkävijä virtavesiluontoon liittyvissä matkailuasioissa ja kalastusmatkailussa, niin meillä tämä luonnon vimmattu tuhoaminen on jotenkin hyväksytty semmoisena niin kuin yleisenä maan tapana, eikä haitan aiheuttajaa velvoiteta korvaajiksi. Pohjoisen kylät on näivetetty, kalakannat on tuhottu ja virtavesiluonto tietysti siinä samassa, koska niitä kaloja paljon suurempi asia on suomalainen virtavesiluonto ja sen uhanalaisuus. Mä muistuttaisin tähän lopuksi, että vesivoima nauttii Euroopan mittakaavasta tarkasteltuna niin ihan poikkeuksellista suojeluasemaa Suomessa. Oikeastaan missään muussa länsi- tai sivistysvaltiossa ei ole olemassa vastaavaa tilannetta. Eli siis vesivoima on ainoa teollisuuden ala Suomessa, jota ei koske yleiset liiketoiminnan lainalaisuudet
kuten esimerkiksi ympäristölupien säännöllinen tarkistaminen. Mistä tämä tämmöinen johtuu? Joko olisi aika siirtyä nykypäivään sieltä dinosaurusten ajalta, jossa hyvävelisopimukset sovittiin herrojen saunailloissa ja tämä erityinen suojeluasema on saavutettu. Tässä minun terveiseni, toivottavasti päivä siellä on hedelmällinen ja jotain kehitystä dinosaurusten ajalta nykypäivään tapahtuu. Kiitos. Hei.